rosteri. Miltäs Ilen Armadan peli näytti? On se vakuuttavaa ja kiitos on kaulassa. Että parin vuoden tauon jälkeen Tapalan erään seura sai taas yhden kultamitali Suomen mestaruuden lisää. Siitä on pikkasen aikaa, kun junnuissa on mestaruus ja seuraa tullut. Ja pelillisesti se on hienolta näyttänyt pitkin kautta ja siitähän on lempinimensä saanut voittamaton Harmada. Joku pieni takaisku siihen matkalle on sattunut, mutta Harmada on vetänyt kurjeet liehuten eteenpäin. Hieno homma, hienoa työtä Ileltä ja Tonilta ja muuta ryhmältä ja hieno joukkue kaikin puolin. Ja urheilullisesti kertoo varmaan sekin, että pojat lähtevät loppujäädyttelyyn vielä finaalin jälkeenkin. No mikä oli tänään ratkaisu avaimet, että missä kohti erä oli parempi kuin PSS? Kyllä mä näen se, että peluttivat ensinnäkin leveitä materiaalia, hyvä rosteri ja toki se oli tiedossakin, ei siinä mitään, mutta kyllä sellainen hyvä itseluottamuksen taso ja jos tämän ikäisissä voi puhua, että jonkun asteista voittamisen kulttuuriin, niin onhan pojat jo jonkun verran sitäkin saanut maistella jo vuodenvaihteessa Uppsalassa ja muutenkin pärjännyt hyvin, että erittäin hyvä joukkuehengen omaava ryhmä ja pikku pilke silmäkulmassa ja hyvä fiilis tehdä töitä ja ennen kaikkea mikä lämmittää tietysti itseäni niin katsoa sivusta niin erittäin urheilullinen ryhmä, että se on hieno asia. Kiitos. Kiitos.